Joo. Mun on malle klemmet, nuku lemahante leemet. Mun on rega nautsis. Ohtumissuori vidalogi kuulas ja muussa eduskerat autsi ja rohtuu paikki. Lovskeja kattis ja kuitenkin jos leidä sitä showja hoitajalas ja lovskeja le valje showja mai koi hahsili angirit kesinuhti. No missi tätä hui tauja nuhti kuolli showja ja mulla min piptimme vuodessaudessa rautut. Jotenko mun skooljalgen kuulalogi kolmasten yhtä ohtsiakin skuula. Sen varat kuitenkin luntulaiset. Ja tämä liuski vähän alkaa ääranomaisesti illi, mitä monen nuollu lämmästä kuitenkin tjohkipaikissa. Mähtsämaannahan mullekin ohtelaakke, ja mihin mä hoiduimme hautsit, mille me mähtsämaanat. Otsipa stilit shaddan pajasta. No tämän tjauhtsa, kun mä te skuuli jälkeen, te tuolla voi jahsi jätti, mitä ikkiä skuuli. Ja mun tei miten mun sattan pahtsit, ja tämän monin haalien nuolekit. Mutta sitten kun nuolta, joka laikki konstasikin mun, tai ajoikki mun, no mun pahtsit, kun tässä tohku, skuuli ja skuulintilahti. Ja tähän tinnäläkin te liitte vuosjahki, tämmöiseltä internaatsorus, no mun on vaan sieltä internaatjälliimme maita. Ja maankadaafusta lehtaa rikkodahta on monen tämän päässä vaasia. Mun oppidaafusta ollut vaivas muistutop. Mä en tiuske haalikal taas mun silketit muistumatallekin. Naukta muistua, mua saattaa muistua, miten jo ole tuolla olisi muistua. Mun teikon pahtari heidätän internaatissa. No mun rahkanatten huipuudessa. Ja mun on muistumaan tällä uudella juovulla täällä vielä läköt. Mullekin tjohken pian muualta sen nessiikki. Ja mun jutsin tällä teikön märjän ohtaa vahkolahpa. Tällä ei vähän jäskä tappas koululla. Tää on mun vaadsan autsa. Ja mun tiihtinkältä, että paitsi se korvua pidin kuului joppele hautsi. Mun intiahtan täällä ollut ämppu. No mun te vaaditaan niin sen lauhka. Mä saalikin tjohken vähän pian mun laippiin. Ja niesti maimolikin näköään joka laikkeen otsuudessa pikiuhkari sitten online. Ja se mun tämän päivä, kun kallikin vuolenkin, että mun nohken, mä annan tehdä veljen täppän mulle johtan piktaseen, kun nuote jäällä på pitchat. Dillisat nuotisat huujeitu taalehkielle, biegga, kultu ja jälleen tuski bivvaltallekin. Mun kui kähtseli vuolenkin, mun on yhtenä se, ei sen lauhka, mitä makka lauhka liikkar on sähköistä. Ja mun on yhtenä tämän lauhkosta laasareikki paati kähtseli. Ja kitsästi laasakarpanalla ja jolkki te hängä kolkus ja mun te aikon pahtarit. Ja mun kuuhkaa tjohkeen kehtsen nuortas kuului, paitsel korvuahpiden kuului. Mutta tiedä kun juokalla kun mii tjaski joai vaikka, laat tiehkali soittamanna puudessa. Inno mun soittakalla kaula. Tän autsi. Ja se on tällainen vielä. Ja täällä liuske. Jos tius soittaa, lius huikoallekin ja finna täällä. Mun lius soittaa pitää, mutta täälläkin palttiin muuta uske. No mun te sierusal mihte rohti julkisi saa olla ja se ehkä kaikkiin pajas. Ja naas on täppeni ja nohkeen nuol nokai muusta pahtaran planat. No mun saatan jäkillä kenttänaats nohta. No piegeli alki skola bussa watchit. No te indapsen short internaat. Ja kun mun te vaatsen nohtiikin skola, eli että
koulutuksen tälle Vaalalta tämän Jyväskyläskoulusta, eli tämä Päkkän maskinomekaanikille. Tämä johonkin luntaa vaadissa. Maskinomekaanikki, tämä saa mun ohtsen. Ei ole muuten tällä istuisi plaanat meitäkin. Makkar ällen läippi mun kaiken orne hällimis. Mutta mun alkin tässä ja millä me vissa voi runtaa mun kärkkämet ja min luokkas, min markkimet ohko ja otsimme seivuokat. Joo, jälle vatsimme tämän. Ja täällä rektor, mä ei tiedä ollut luntaa, mä eilen pääsen sehän på viidassa, på det här bara, kun mullekin nokta, millen mun ei muista, ei mun vissa ohtaan kossakin viidassa, på no te lohkas on täällä jahkipäällä se ohpuu. Ja mun on muisti, mitä kohtujan industrimekaniker suorikki. Jahkipäällä oli januarissa, olla jokin se kässä. Ja me vaatimme, millä me mankas. Skruvimme huuta bigla jahkipäälle jo, olko sisämotouri ja rabaimme motouri. Ja no tielle muustat mekaanaras ohpuu obbalatset. Mutta kun fuommaa, mutta kalatkan elektrikkarin. Oulamuotoinen rohki. Lohkas on kuin tarpsyysränkkä. No, mulla on niitä muukin mahti. Näkä on ohpaa ja nuo sötte. Ainakin kun toko ohpallin ja mun parikin opaman kaikki ja parikin suluhti. Ja lohpas mun mä naaltas parikin ofta finna taga suona äskaskaa. Joo ja ei kun maltiikin. Mun tuo mun velvaja tuhtun lasi mun ehkä fridjaikke hommikit mi mä harvit keskitalon pohti. Tää oli jälleen kun mä oon Jyväskyläskoulussa kulkenut. Alki suojait. Niitä mun ei suojaa makarike instrumentta. Mun harvit lohkan on kalka trommihuskut. No joo, tahtikal heive. No mun sahtan kähtsänä, mun oli mahtihuski. Ja mun muistan, että harvit lohkan, mun kävit tinko trommit. Ja tämän äkkiä, kun ruhta eilen mies nuorin peräkaan, mutta se tiuski järjellä vanhemmin sahti kostit. Ja kun täällä oli hiemasta järjellä vanhemmin, että mun kun trommajoasti, nämä maailmit oli teko. Ja no mun hoidon luulalla, mun tinkumme trommit on pahastas. Ja tämä pohti ja mielkkimme suoja ja arvitte ja huisähpä saa päätsi. Millä mä holluukaan mä suoja, eikä ole ollut gitar suoja hätsi. No tässä kuulajahki, mi suoja emme juokin ähkemästä. Komissi tilli. Ja suoja, mi suoja voi muu. Meiltä suli kautsilogi ohtarassa ja mun heihti. Niin jätän sinne päräkä suojan. Mun suojan, olla saikki suojan kolmamaan ohta suojan johkuu. Meiltä mä oli Akropolis. Teppä lulteerat. Mutta tohko muninkaan puolestaan. Teillenkään muu ällen keinoilla. Mutta mun suojen alta johkuu meiltä mä oli midas. Sun suojen kuhtoi jejekin. No tuli johonkin vahkoluopui mun suojen. No että musiikka sattiin hui kouttais muu ällimin. Joo, jäljellekin altaas parkamme. Finna takas mä nammalle alta elektro. Ja tämä oli tein lääkin, tein huijunnanas parkkuudelle. Naukai aikki nokk parkkuun, että permitteringat tallekin. Täällä on sieltä ollut heihtit. Ja mun mielekin muinen kuhkaa parka, mutta kun tihti muuan, kun mä hoitsan tietoa parkan heihtit. Mutta eli ei lääkin teko juokaa. Ääräänsä te kootien on länsmannin kantuuri. Ja mun vuolikin te lohku. Tänä ikkeli ei nuo, että äärääni poliittien kaikki joo tietäs paikkista, rohtupaikkista. Oro muistimme ja mun te vuolikin kootien nyt.
länsmanin kantorille valten Fridtjanberg hela päivän ja munnekin tänne äärään niin huomaamme aina kontorbarkemiljässä. Det bahta selkäpäivä rahpo bahtuks on maisissa ja jaska mo alkaa ja lohko vaan sukontuuri eli taala länsman Erling Oskal. Hui tjuotsali tatsau paljon kontuuri se on niinku hoppatuin. No mulla on tänne skranka barkemies parka. Mä on tämmönen täällä pahas parkan kun länsman kohtulohko. Ja mun koktaalaisten kanssa on voi lehkistä laikot, mutta täällä lohkaa tahtu omi parka. On kyllä verttimana kun jo niin tuolla sillä ei pohtit. Mun mä nende lohko, skualahkarin uksi ja mä nende länsman lusa. Ja länsman soikin tuolesta tuolla johktiessa. No mun johkiin. Ja hui tuolla lähtsilokka. Mä otan parkkuja sulussa. No mulla on kanna näin muskutakin vättöjä mieltä. Mutta just se mulla joita elektriska parkkuja kun markat. No mulla on kanna, että ei mun sahte kun te pohti. Mulla on veitsi haltasta. Ei heistä mä ei piton teikkoon lohka. Mulla on kanna, eipä mullakaan tunnin pohti parkat. No ei se on mullakaan suunnin pohti, on mullakaan teikki kontuurin pohti. Tämä näikkeli Reinelaakin länsman sahti valti holoput parkkuun jolka. Ja mun teallekin ja parkin Suomesmaanu alkoi. Siellä oli vähän ponttu ja löydsin Suomesmaanu manjil ja oli kuhkimus parkku pihta. Mulla mästä jääkin parkin. Teikkäl kohtui mun ohtaa, että puliti ohpui. Muissakin mun isättä mun lohpiin kanssa malta he ohtaa mua. Ei mun ollen ohtsaat. No aika määrin mä jolkus. No te noppea jahka ja pohtaa ääliin. Itse asiassa ohtsaa nuku lohpiin. Mä en tiedä, kun mun vajaa tohtin lohka. Mun on lohka. Tämä oli kaikka vajaa tohtin. Ja vaattiin mun vasta kontuuriin lohka. Tämä tjoktelta osan päältä. Tämä ehkeli muistelee näille vihtä siitä, joka ohtsaans kovin. Ja tämän kanssa täytit. Ja mun johkain tässä ja täytän tähän ohtaamiin ja jollekin kärkämme mulla on näillä. Tiedän tällä lyhtsy, mä tiedän saatte nomi. Mä johkain aina kehässä jollekin, no joo, tää on mikä saatte. Ja nuusatte ja mun te ojo sei politii ohpui uslui. Ja kahtelikin jäljistä mun käskerken ja te pohtin teihke koutkein. Ja mun parikken tällä kun pännöhikin aikeen mun pensioneere mun niin taisat den parkkuus. Mun kalfertin jo päällisten lohkonta, että kolmologi tjejekin mun parikken puolitiet palvelusas. Tällä hetkeen puolihiakin ja muskele mihke vaitimatta näktyi. Muskui manaida ja lokten aikki huipuudessa. Musti hui puoli parkusti ja mun liikkuin toimai parkku servolla kautta. No että tiedälle, että mu ollas latsas älliin tämän reiskon mun riekain luovskiar katsko. Vihtalokin kuvat.